nyt ollaan rentoa meininki. Pitäis nyt ottaa sitä... Nyt ollaan rentoa meininki. Eli noista käpälistä kiinni. Ja nyt sun pitää tehdä semmoista heiluriliikettä, että se anturi... Ei kun nostat meininki. Ihan ylös kokonaan. Näin. Joo. Hei! Joo, heiluta vaan. Hei! Hei! Heiluta vaan. Hei! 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 Nuija! Nuija! Ota uudestaan sitä korvasta kiinni, tukista kunnolla. Tsenki, sika! Oho! Tsenki, sika! Lopetaanko lapsille vähän tuumia? Tää on vähän, joo. Tsenki, sika! Läimmäitä vähän sitä poskeja. Tsenki, sika! Kovempaa vaan. Kovempaa. Mä en oo sun kaveri. Mä en oo sun kaveri. Nyt sun täytyisi yrittää tehdä sovintoa vähän sen kanssa. Mä en oo sun kaveri. Yritä vähän niinku saada se vähän niinku leppymään. Totta kai kun sä annoit tommosen kyydin äsken sille. Nyt sun pitäisi saada vähän leppymään. Yritä vähän puhuttaa sitä. Miten mä sitä puhun? Sanot vaan, että voiks mä pyydät vaikka anteeksi tai jotain. No anteeksi. Paijaa vielä. No niin, hyvä. Paijaa vielä. Anna suukko. Aha, no niin, anna suukko. Anna suukko. Sä voit tilatakin kyllä meiltä tommosen. Mm. Että firman nimi on piilokamera. Me ei voi olla tuolla. Tervetuloa, Flip. Kiitos paljon. Hyvä.